Tämä on minun toinen video, jossa esitän hieman elämästäni. Olen hyvin uju ja mieluummin on pois kamerasta. Tänään on 3. tammikuuta 2011. Haluaisin sanoa jotain elämästäni. Tällä hetkellä olin elävä äitini kanssa satumassa ja olin edelleen työskentelee toimistossa teknologia ja ympärissä pohtossa. Ei toini joka päivä. Jos olin toisaalta jutana, huomenna olin iloinen. Minulla on jotakin suunnitelmia tälle vuodelle, mutta en tiedä onko sitä pohtua. Haluan lähettää eri videoita YouTubessa. Tämä on muuta teille. Kuunni seuraava video.